Tervetuloa taas YouTubeen ja tänään olisi tehtävän tämmönen tutoriaali ja yksi ystäväni oli pyytänyt, että miten XSplitillä striimataan. Joten mennään nyt vaikka tänne ja otetaan täältä. Laitan sitten descriptioniin tämän linkin. Eli mennään sivulle kuin XSplit. Lagi vaan. Niin, ja otatte tästä going is slipe. Ja jos te näistä XSplittiin pääs, niin teidän pitää ensin rekisteröityä. Mulla on nyt oma ollut. Niin tässä on tää download later, tai jos ei sulla ole sen, niin sä otat tästä download now. Ja otat tämä 1.3 beta. Nyt se lataa minuutin 2. Aina. Ja odotetaan sen minuutti tässä. Niin sen aikana otas tai ne Windows Vista niin kuin kaverilla on, niin kuin nyt se on ladannut. Avaatte sen ja painatte tästä vaan suorita. Lataatte sen. Lataatte. Ja odotatte sen kauan, että settingit on ladannut. Ai aivan korva kutisee. Penataan nyt vielä. Noniin. Okei, mitä kaveriin tuli saunasta ja tässä on tää. Painatte next ja koko aikaa eikä tarvii mitään. Haloo! Next. Setkin. Niin. Painatte tosta next. Ne install. Ja odotatte sen aikaa. Just. Ja odotatte vaan. Nyt mulla on se kuitenkin nyt itselläni ladattuna tuonne. Niin. Nakkas. Noniin. Alkaa tapahtua pikkuhiljaa. Noniin. Niin. Tähän tulee taas tämä, eli voitte painaa vaan tosta ja sit tossa on toi. Tähän mulla aukesi nyt 2. Noniin, nyt se toinen hävis. Ja sit tässä on tämmönen mainos. Joudutte odottamaan 10 sekuntia ennen kuin saatte pois sen. Ja sit vaan odotetaan. Waiting. Wait. Noniin. Continue. Ja odotetaan. Okei. Noniin. Tässä on kuitenkin tämä. Niin teemme tämän tänne. Tools, General Settings. Ja täällä on tämä. Channels. Tai jos laitetaan ensin generaalit, eli tässä ei tarvitse olla mitään. Ja tässä audiossa kuuluu, tässä on sun mikrofoni, mikä kuuluu. Hyvin. Sitten kannattaa olla Windows XP Sound, jos haluaa striimiin nämä kaikki taustapelien äänet kuulumaan ja niin edelleen. Ja sitten kun rekordoitte, niin mihin kansioon te haluatte ne niinku mennä kaikki. Ei tosta. Väärä nappi. Kuitenkin tästä näin. Sitten pinnetään channels. Täällä näin. Sitten pitää laittaa täältä ADI ja local records. Sitten sen jälkeen tästä näin. Tämä. Ja tähän tulee sitten niin. Tähän tulee siis käyttäjänimi siinä XSplittiin. Sitten salasana. Sitten menette nettisivuille. Ja www.twitch.tv. Otan tosta koitetaan vielä kerran. No aivan. Niin kuitenkin. No ei ihmekään. No niin, nyt se on oikein. Niin. Nyt tulee tämä. Elikkä... Tai on...
On taas hetki. Mä näytän äkkiä se mun vanhan. Täällä. Ok. Ja no, otetaan tämä nyt. Mä pistän edit. Juu. Elikkä se Steam Keyhin ei tarvinnut laittaa mitään. Channels. Sieltä pistää se. Ei tarvitse laittaa mitään. Tää testband. Mitä se oli? Ja kannattaa ottaa tällä. On saala. Noin. Ja sitten tässä on tää broadcast. Pistätte nämä broadcastista molemmat nämä päälle. Nämä molemmat päälle. Nyt jolloin tähän tulee kohta online. Jos mulla on oikeat kaikki oikein. Jos ei se näy, niin painetaan F5 tai täältä. En ole ihan varma toimiiko se edes mulla tässä nyt. Saattaa olla, että menee toiselle käyttäjälle tämä striimi. Ei pitäisi mennä. No niin vanhoja. Noniin, niin. Tässä on tää striimi. No niin vanhoja. Noniin. Tässä on tää vaikka esimerkki. Ja sitten täällä niin, on tämä aad ja siellä on... Juu. Niin. Ota. No niin, nyt tapahtuu jotain. Hämärää. Juu. Pois. Niin, tässä on tää aad. Tästä kerron hiukan mitä saatte. Tässä saatte oman facecamin, jos teillä on. Mediafilesta saatte päättää täältä näin. Tästä saatte päättää mitä tuohon tulee niinku näkyviin tuohon striimiin. Kaikki mä pysäytän striimin. Ja striimi tulee jäljessä. Sille ei voi mitään. Niin. Pistää nyt striimi pois. Noin. Facecam pois tosta. Niin ja tässä näin on tämä, mistä saatte oman facecamin näin. Noin. Niin. Ja tän saatte kans pois kun painatte joko tästä. Tai sitten painatte siitä ja painatte delete. Silloin se häviää. Ja Add Media File on tämmönen, kun saat tähän tämmösiä vaikka esimerkiksi kuvia. Näytän nyt pienen esimerkin tässä. Tuon vaikka. Niin saatte tämmöiseen striimiin näkymään. Voin näyttää joka esimerkki. Niin kerron teille sitten nää kaikki mitä nää tehdään. Niin. Ja The Axe Apollo Space Academy. Join now at axeapollo.com for your chance to go to space. Okei, niin. Niin. Kaikki, noniin. Ja sitten on tämä. Tämä on kaikista tärkein, mitä sä tarvitset striimissä. Sä voit joko niin nettiä, joko klikkaa tästä tai pidä pohjassa ja ota tämmöisen alueen. Sitten, miten saadaan toi title? Sun pitää mennä Morse-koodista ja ladata tästä se plugini. Title. Installoit sen, niin se niinpä sitten ilmestyy. No niin, nyt. Kiitos Arska. Näinpä. Näin mähän sitten TikTok logia. No niin. Sit sä pystyt käyttämään titleä näin. Standboard ja niin edelleen. Tähän titleä saat lisätä kaikenlaista mahtavaa, vaikka värinkin saa muuttaa ihan miksi kuvittaa. Kuten se on sitten, jos on musta ruutu. Ja sitten saa tällainen, saat liikkumaan sen. Niin, nyt se on tällainen. Ottakaa. Näin. Nyt se liikkuu tällä.
Ja sitä voi muokkaa title, configure. Niin voitte muuttaa, onko se nopea, normaali vai hidas. Ja tässä olisi tämän päivän opetusvideo ja sittenpähän nähdään taas ensi videoissa. Hevosia!